No niin, saatiinhan me kipinä aikaiseksi. Moi, mä oon Ismo. Ja sä oot tullut seuraamaan Akkukeisarin akunpurkausvideota, joka on aika lailla uusi tuore kanava. Ja tällä kanavalla meidän keskittyminen on näiden akkujen purku. Joten eiköhän mennä sen pidemmittä puheitta akkujen purkuun. No niin, on tullut tässä vähän akkuja purettua ja tuli tossa pieni ihmetys vastaan, kun BMS-johtoja aloin purkaa. Aikamoinen viritys suoraan tehtaalta. Täytyy vielä tutkia, että onko tuolla kuparia oikeasti alla, mutta mielenkiintoista, että on päätynyt tuohon ratkaisuun eikä uusinut kokonaan johtoja. Tää on kyllä niin purkka viritys anyway. Kattoo, niin täällä ei ole mitään. Ei ole tällaisia kehikoita siellä ollenkaan, vaan tää on liimattu koko paikka kasaa. Ja tää on vaan näiden nikkeleiden varassa koko akku. Ja teipillä kiinni. Aika huolimatonta työtä, ei mikään ihmekään, että nää palaa. Jatketaan purkuja. Joo, pitihän se kurkata mitä siellä oikein kutistesukan alla on ja ei kyllä hyvältä näytä. Juotettuhan tuo perkele oli, niin kuin ne kaikki muutkin johot siinä rivistössä, että en mä kyllä tällaista myis kenellekään. Ihan saatana hävyttömiä nuo kiinalaiset. Häpeäis. Mutta ei niinku oikeesti oo ihme, että tulee akkupaloja. Tollanen kun yksi hankautuu toisensa kanssa puhki, niin koko akku on oikosulussa. Purkautuu kaikki energia, kunnes noi palaa puhki noi johdot. Mutta tällaista pientä updatea tähän väliin. No niin, se olisi nyt tällaista akkujen purkua, kiinakennoja. Täytyisi repiä nämä kaikki nikkelit tästä pois ja vähän työskennellä, jotta saataisiin sitten tällaisia mukavia irtokennoja ja näistä rakennettua sitten tällaisia ehjiä paketteja. En tarkalleen mitannut miten tämän akun laita on. Täällä on niinku useampi ryhmä näistä, jotka on 0 voltin jännitteessä ja sehän ei tietenkään toimi sitten sillä tavalla, että miten pitäisi. Tää on 60 voltin akku. Täältä löytyy hönkää 36 volttia, että hyvin purkautunut yksilö. Aletaanhan hommiin tämän purkamisen kanssa ja katsotaan mitä tästä tulee. Montako kipinää saadaan aikaa ja syttyykö talo palaa. Dodi, pitihän se mikrofoni laittaa paikalleen, niin kuuluu vähän ääni paremmin. Eli lähdetään nyt purkamaan tätä liima-akkua. Saa nähdä mitä tästä nyt kokonaisuudessaan tulee. Yksi näitä liima-akkuja tuli jo tuossa purettua ja eipä siinä mitään kummallista ollut. Hieman hankalaahan tuo on touhuta, kun ei tässä kehikkoa ole. Erittäin vaarallista puuhaa ja saa olla kyllä varovainen liikkeissään. Jodin sieltä nyt vähän jo otettiin teippiä pois ja heti tää alkaa niinku irtomaan tällä tavalla toisistaan, että mitäpä katsojat siellä luulette, että onko tää tällainen kovin turvallinen paketti. Täällä on niinku pikkusen paperia välissä ja sitten kun tää hankaa liikenteessä tuolla noin, niin kuluu noin kennot puhki. En mä kyllä tälleen teki sitten yhtään mitään, mutta tapansa kullakin. Sieltä lähti heti ensimmäinen sarja.
Eli näitä tällaisia 4 päkkejä, ei kun 8 päkkejä, niin pitäisi tässä näin 16 olla, kun puhutaan 16 sarjan akusta, eli 60 voltin setistä. Niin tällaisia settejä täältä näin nyt otetaan pois, ja tässä akussa se on helpompi purkaa nämä paketit ja sitten vasta laittaa se kennoiksi. Näissä, mitkä on näiden kehikkojen kanssa, niin joutaa vähän eri tavalla tekemään tämän homman. Tää on tietyssä mielessä helpompaa, mutta tää on myös paljon vaarallisempaa. Hyvää hitsaustakin, kun pystyy repimään tuolleen, ja nikkelin kuuluisi jäädä kennoon kiinni ja repeytyä hitsauspisteestä, mutta nää antaa periksi kokonaan, että ei oo hyvä. Ei vielä aleta purkaa näitä paketteja sen enempää. Puretaan tää koko akku ensin. No niin, nyt saatiin teipit pois ympäriltä, ja tällähän jo voisi soittaa harmonikkaa. Et jos te kasailette teidän akkuja, niin älkää nyt tehkö niitä näin. Missään nimessä. Oikeesti. Tää melkein soi. Ainakin mun korvissa, kun tää on niin hirveä. En mä oikein sanattomaksi vetää. Mutta ei se auta muu kuin purkaa tää pommi tästä pois. Minä soitan akkunikkaa. No niin, sieltä taas yksi sarja irtos. Eli tässä on tää... Hetkinen. Tässä on 7 kennoa sarjassa. Mielenkiintoista. Mutta yksi sarja irti, yksi sarja vähempi. Ei auta kun jatkaa vaan, mutta tää ei kyllä niinku oo. Se edellinenkin oli paljon paremmin rakennettu kuin tää. Se olisi toinen sarja irti. Kolmas sarja. Täytyy tässä vaiheessa kyllä sanoa kiitoksia Bossmanatille, että on järjestänyt mulle nämä akut ja mahdollisuuden tähän tutustua tähän hommaan. Akkuja on niin maan pirusti ja niitä tulee ihan pirusti vielä lisää. Joten shoutoutit Bossmanatille, käykää kattoo sen YouTube-kanava Manaatti. Sieltä löytyy paljon videoita sähköhärveleistä ja oikeastaan niin kuin potkulauta, sähköpyörä, revievi ja vlogikontenttia. Suosittelen käymään katsomassa. Sieltä 4. sarja.
Vieläkin tällä voi soittaa harmonikkaa. Monennes sarja irti. Kohtahan sitä ei enää oo. No niin, siinä olisi akku nyt levitetty pöydälle. Nyt seuraavaksi, että mä voin helposti tutkia mikä on missäkin kunnossa, niin suoritetaan jännitteen mittaus jokaiselle sarjalle. Ja 0-volttiset menee 0-voltin laatikkoon, niitä mä en edes pura sen enempää nyt, mutta loput kyllä puran. Aloitetaan sillä, että katsotaan mitä täältä löytyy. Eli tässä on tällainen halvan mallin mittari, niin laitetaan alue 20 volttia DC:tä. Tässä on vähän kalliimpi mittari, ei mikään fluke kuitenkaan, niin siinä kanssa mennään tonne 20 tai tonne DC-jännitealueelle. Tää on sen verran viisaampi mittari, että tää osaa valita sen rangein itse. Mutta se, että jos sulta noin perustietämys puuttuu, niin en tiedä onko tää ihan oikea homma lähteä tekemään. Mutta aina sitä oppii kaikkea. 4,07 volttia. Tää on ihan ok. 3,9 volttia. Tää on ihan ok. Pyöreitä nollaa näyttää. Ei värähdä viisari. Joten tämä on rikkinäinen 0 voltin sarja. 4 volttia. Hiljasta on 0 volttia. 4,08 volttia. 4,06 volttia. 0,3 volttia. Död. 4,08. Aika hyvin balanssissa ollut kyllä nämä toimivat näissä kennostoissa. Juuri kun pääsin kehumoista 3,48 volttia. Yksi ryhmä vähän alemmassa jännitteessä kuin muut, mutta ei mitenkään tarkoita, että se on viallinen suoraan. 4 volttia, 4,03 ja 0 volttia. Eli noin 112 akusta, kennosta, ei montaa jäljelle jäänyt. Tai en ole niitä varma laskuista, mutta tässä on nämä kaikki toimivat kennot. Onhan täällä vielä vähän purettavaa ja
täytyy jännitteetkin läpi käydä. Vielä näistä pikkuakuista, mutta ei kyllä hirveän montaa hyvää akkua paketista löydy. Ne on kaikki kunnossa. Rikki. Nolla. Tasan 60 kennoa. Oliko tässä nyt se 112 kennoa? 7 kertaa 16. Mitä tuo nyt tekee? Anyways, siitä määrästä 60 kennoa. Aika iso failure-reitti kennojen määrissä tai kennoissa. Et jos puolakkua on siellä sökönä, niin eihän se nyt hyvä oo. Tässä nämä kennot nyt pitäisi vielä sitten saada noiden yksitellen purettua, ja mitä mä oon tykännyt tätä lähteä lähestymään on se, että mä tältä miinusnavan puolelta puran sen ensin, kun nää ei ole millään muulla kuin kuumaliimalla kiinni ja nikkelillä, mikä ei ole edes nikkeliä, vaan rautaa, mikä on pinnotettu nikkelillä. Eli suoraan sanoen sekin on pakkaa. Niin mä lähden täältä miinusnavan puolelta purkaan tätä ihan vaan sen takia, koska toi plusnapa on paljon haavoittuvampi. Eli jos tästä tää paperi menee puhki, sulla on työkalu plusnavassa, niin tämän paperin alla on heti miinusnapa. Ja se on vaan paljon helpompi sit melkein käsin vaan repiä se irti sitten, kun täältä miinusnavasta on irrotettu. Joten mä lähden sitä nyt toteuttaa. Jatketaan hommia. No niin, eli nyt mä sain sieltä se miinuspuolen revittyä irti. Ja nyt sitten mä vaan oon ottanut tästä plusnavasta roikkuvasta kennosta ja lähtenyt vetämään. Niin tuntunut, että sillä saa vähiten vauriota itse kennoon ja purkutilannekin on ihan mukava. Ei ole hirveästi säikeitä tossa. Kaikkihan nyt ei näin kliinisti irtoa, mutta ne mitkä irtoa, niin helpottaa jälkikäsittelyä kyllä huomattavasti. Tässäkin tietysti kun näitä repii, niin on mahdollisuus, että hankaa nämä vihreän räpin rikki. Et varovainen sen voiman kanssa, mitä siinä puristuksessa käyttää. Noin, siinä on nyt yksi sarja. Mä vielä puran nopeasti nämä loput ja katsotaan lopuksi, tapahtuuko mitään jännää. Aika hepposasti lähtee noin irti, että tää on selkeästi tehty vähän huonoilla työkaluilla. Ei oltu vielä investoitu robotiikkaa, kun näitä rakennettiin.
Tää on tää nikkelin hitsaukset on niin heikot, että on sitä kautta kyllä yhtiä helpoimpia akkuja purkaa, mitä on nyt tässä hetkeen purkanut, että harvassa on näin löyhästi kuitenkaan, että mutta se kelpaa mulle. Näistä tulee hyviä täyttöakkuja muihin paketteihin, mistä löytyy asianmukainen varustelu. Että nämä, missä ei ole kehikkoa eikä mitään, niin on kyllä ihan suora purkutuomio. Kun taas kehikollisista mä yritän vielä kyllä uudet akut väkertää. Pitihän se arvata ihan loppusuoralla, niin akku loppuu, mutta jatketaan tämän akun purkamista. Pahoittelut pienestä katkosta. No niin, saatiinhan me pieni kipinä aikaiseksi viimeisen kennon kanssa. Eli tässä kävi juuri niin kuin mä oon koko aika varoitellut, että liian kovalla voimalla kampesin niin, että toi wrappi puhkesi ja plusnapa, miinusnapa meni oikosulkuun. Onneksi tuossa nyt ei kummempia käynyt, mutta se on aina näiden kanssa vaara. Tässä oli tämä akku. Aika kivuttomasti se meni. Ei ollut kummosempi homma tämä akun kanssa. Eiköhän me nähdä seuraavan akun parissa.